Qué bueno es estar aquí con ustedes compartiendo este momento tan especial. Ihana olla täällä ja julistaa tätä Jumalan sanaa, jakaa aikaa kanssanne. Sabemos que hay corazones abiertos clamando al Señor y rodillas clamando al Señor por Cuba. Tiedämme, että täällä on sydämet avoimena, polvet maassa rukoilemassa Kuuban puolesta. Y que esta es una iglesia multicultural y multinacional. Tämä seurakunta näyttää olevan hyvin kansainvälinen seurakunta. De acá de Finlandia, de otros países de Europa, de Centroamérica, de otros países de Sudamérica. Täällä on suomalaisia jopa seurakunnassa. Sitten täällä on latinoita ja muista Euroopan maista, jopa Iranista on ystäviä rakkaita. Es algo lindo lo que estamos viendo aquí. Se on niin mahtavaa, että eri kansallisuudet saavat olla täällä yhdessä. Los hermanos gitanos. Täällä on myöskin romaneita. Y de diferentes partes, porque ese es el propósito de Dios. Eri maista olemme tulleet eri kulttuureista ja tämä on Jumalan suunnitelma ja tahto. Su amor y su misericordia es para todos. Donde quiera que hayamos nacido, cualquier cultura, cualquier raza, cualquier color, es el amor de Dios para ti. Jumalan rakkaus on tarkoitettu kaikille, väristä, kulttuurista, historiasta, riippumatta kaikille samalla lailla Jumalan rakkaus. Y agradecemos que estén orando por Cuba. Mucho. Kiitos rakkaat, että rukoilette Kuuban puolesta. Cuba ha sido bendecida por las oraciones de ustedes y por las ayudas que han enviado. Kuuba on siunattu sen tähden, että täällä ja kaikkialla rukoillaan Kuuban puolesta. Y tenemos una deuda de amor con ustedes y con el mundo. Me koemme, että meillä kuubalaisilla on rakkauden velkaa teille, teidän avustanne ja rukouksenne. Por eso que en este momento yo digo no solamente Cuba para Cristo, digo algo más. En vain sano, että Kuuba Kristuksella, haluan sanoa jotain vielä lisää. Cuba para Cristo y la iglesia de Cuba para las naciones del mundo. Amen. Kuuba Kristukselle ja seurakunnat siellä Kuubassa kaikille kansoille, siis lähetystyö Kuubasta. Porque los pastores y cristianos en Cuba nos estamos preparando para salir a ayudar, a pagar la deuda de amor a favor de otras naciones. Halleluja. Me kuubalaiset olemme nyt valmistamassa meidän pastoreitamme kuubalaisia lähtemään lähetystyöhön muualle. Gloria al Señor, aleluya. Kunnia Jumalalle tästä. Tengo el gozo de que también esté conmigo mi amada esposa Babi. Ihanaa, että täällä on minun pyhä vaimoni myöskin paikalla. Juntos por 36 años como esposos hemos estado sirviendo al Señor. 36 vuotta olemme olleet naimisissa ja palvelleet Herraa. Nos conocimos en el Instituto Bíblico. Raamattukoulussa jo silloin nuorina tutustuimme. Y queremos terminar nuestras vidas, lo que nos quede de fuerza, de salud, de todo lo que tengamos con Cristo y para Cristo. Haluamme myöskin päättää elämämme niin, että olemme palvelemassa Jumalaa ja elämässä Kristukselle. Gracias al Señor también por el gozo de haber conectado a nuestro hermano Ernesto, a los hermanos que estuvimos compartiendo ayer en el campamento latino. Hienoa, että Ernikin on täällä, Ernesto, ja saimme olla tuolla latinoleirillä. Y hemos estado compartiendo también con los pastores vuestros, Mika y Mila. Ja Mikakin on käyttäytynyt ihan hyvin ja hänen vaimonsa Mila. Tenemos la impresión de que le conocemos de toda la vida. Cierto. Me olemme semmoisia, tunnen nyt, että me olemme jo hyviä ystäviä vuosien takaa, vaikka niin ei ole. Yo creo que él nació en Cuba y vino para acá. Se on suomalainen ruumis, mutta kuubalainen sielu tuolla sisällä. Realmente, mis hermanos, gracias por todo su amor. Todellakin, kiitos kaikesta avusta rukouksista. Vamos a compartir la palabra del Señor. Mennään Jumalan sanaan. Y yo estoy mirando un reloj que está frente a mí. Sí. Y yo voy a estar observando ese reloj y mirando su rostro. Cuando ya los vea muy cansados, digo amén y nos vamos. Katson kelloa, mutta katson myöskin teidän kasvojanne, kun ne näyttävät jo väsyneiltä, niin kyllä osaan sanoa aamen ja sitten lähdetään kotiin. Gloria a Dios. Yo quisiera que si usted tiene la Biblia, la abra conmigo. Ole hyvä, jos kannat Raamattua mukana, avaa se minun kanssani. En el Evangelio de Juan capítulo 1. Johanneksen evankeliumin luvusta 1.
De alguna manera creo que el Señor me ha guiado a compartir esta palabra ya en 2 lugares y esta tarde lo voy a estar compartiendo aquí también. Tahdon vähän toistaa sitä, mitä aamulla jo saarnasin ja ehkä muuallakin, mutta tahdon palata tähän. Y quiero aprovechar que tengo un extraordinario traductor a mi lado para fluir en esta palabra. Ja Jumala voidelkoon myöskin tämän punapainaisen tulkin. Evangelio de Juan capítulo 1. Ja Johannes luku 1. El pastor va a leer la palabra. Desde el 1 hasta... Okei, muy bien. Adelante. Ville, että säästän ääntä. Tuletko tänne? Kiitos. Ja luet tämän Johanneksen evankeliumin luku 1. Kiitos paljon. Amen. Jakeesta 1 jakeeseen 18. Amen. Amen. Adelante. Alussa oli sana, ja sana oli Jumalan tykönä, ja sana oli Jumala. Hän oli alussa Jumalan tykönä. Kaikki on saanut syntynsä hänen kauttaan, ja ilman häntä ei ole syntynyt mitään, mikä on syntynyt. Hänessä oli elämä, ja elämä oli ihmisten valkeus. Ja valkeus loistaa pimeydessä, ja pimeys ei sitä käsittänyt. Oli mies, Jumalan lähettämä, hänen nimensä oli Johannes. Hän tuli todistaaksensa valkeudesta, että kaikki uskoisivat hänen kauttansa. Ei hän ollut se valkeus, mutta hän tuli valkeudesta todistamaan. Totinen valkeus, joka valistaa jokaisen ihmisen, oli tulossa maailmaan. Maailmassa hän oli, ja maailma on hänen kauttaan saanut syntynsä, ja niin maailma ei häntä tuntenut. Hän tuli omiensa tykö, ja hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Jotka eivät ole syntyneet verestä, eikä lihan tahdosta, eikä miehen tahdosta, vaan Jumalasta. Ja sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme, ja me katselimme hänen kirkkauttansa, sen kaltaista kirkkautta, kuin ainokaisella pojalla on isältä, ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Johannes todisti hänestä ja huusi sanoen, tämä on se, josta minä sanoin, se joka minun jälkeeni tulee, on ollut minun edelläni, sillä hän on ollut ennen kuin minä. Ja hänen täyteydestään me kaikki olemme saaneet ja armoa armon päälle. Sillä laki on annettu Mooseksen kautta, armo ja totuus on tullut Jeesuksen Kristuksen kautta. Ei kukaan ole Jumalaa milloinkaan nähnyt, ainokainen poika, joka on isän helmassa, on hänet ilmoittanut. Amén. Gracias, mi hermano. Kiitos veljeni. Queremos compartir esta palabra bajo un título específico, la pasión por Jesucristo. Voisimme jatkaa tämän tekstin lukemista nyt ja laittaa sille otsikon intohimo Kristuksen tähden. En esta primera porción de la palabra de Dios en el capítulo 1 se introduce la palabra hablando de quién Jesús es y cómo Jesús es. Tässä ensimmäisessä jakeessa meille esitetään Jeesus ja kerrotaan meille, kuka hän on ja miksi hän on. Y se le está llamando aquí a Jesucristo el verbo de Dios o la palabra de Dios. Ja Johannes kutsuu Jeesuksesta, hän on Jumalan sana. El verbo que era con Dios y que estaba con Dios desde el principio. Tämä sana oli Jumalan tykönä ja hän on Jumala aikojen alusta asti. Y se declara también en el versículo 2 cómo Jesucristo como verbo de Dios, como acción de Dios, es el sustentador y el creador de todas las cosas. Ja meille esitetään Jeesus, että hän on alussa Jumalan tykönä, hän on kaiken luoja ja kaikki on syntynyt hänen kauttansa. Y se dice que sin él nada de lo que ha sido hecho hubiese sido hecho. Ilman häntä ei ole syntynyt mikään, mikä syntynyt on. La Biblia establece bien claro que Jesucristo es la roca firme de la eternidad. Raamattu hyvin selvästi sanoo meille, että Kristus on se turvakallio, varma perusta meidän elämällemme. Y se dice algo más en estos primeros versículos. Se dice que en él, en Jesús, estaba la luz de la vida. Sanotaan, hänessä oli elämä. Y que esta luz y que esta vida era la luz de los hombres. Ja elämä on ja oli ihmisten valkeus. Y que esa luz resplandece en medio de las tinieblas. Ja tämä valkeus, Kristus loistaa pimeyden keskellä, halleluja. Y algo que nos anima a todos, que las tinieblas no pudieron contra la luz
que Cristo es. Amen. Ja edelleen sana sanoo, tuo pimeys ei voi voittaa sitä valkeutta, joka Kristus on. No pueden contra Jesús. Ei voi voittaa. Ni el infierno, ni el mundo, ni el pecado, nada del mundo ni de Satanás puede resistir Amén. la luz del poder de Jesús y de su amor. Ei saatana, ei viholliset, ei henkivallat, ei riivaajat, ei synti, ei mikään voi voittaa Kristusta. Jos uskot, sano amen. Y después que en estos primeros versículos se exalta Jesús, Ja ensimmäiset jakeet nostavat Kristusta. se habla entonces de un hombre. Ja sitten aletaan puhumaan miehestä. Que aparece esta primera declaración en el versículo 6. Dice, hubo un hombre enviado de Dios, el cual se llama Juan. Oli jae 6. Oli mies Jumalan lähettämä, hänen nimensä oli Johannes. Y me gusta mucho que siempre que se vaya a hablar de un hombre, se exalte primero y después y en medio de él a Jesucristo, el Hijo de Dios. Ihanaa, että ennen kuin aletaan puhumaan ihmisestä, miehestä, sitä ennen nostetaan Kristus korkealle. Porque nosotros los hombres, los seres humanos, mujeres y hombres, no somos más que canales, que siervos que Dios utiliza. Koska jokainen meistä, mies tai nainen, kuka oletkaan täällä, me ei ole mitään muuta kuin kanavia Jumalan välikappaleita. El centro, el secreto de victoria y de poder es Jesucristo en nosotros. Kaiken keskus, kaikki, mistä kaikki saa voimansa, on Kristus Jeesus eikä mikään muu. Ahora, ¿por qué voy a hablar un poquito de Juan el Bautista? Porque lo quiero tomar como un modelo de hombre de Dios apasionado por Jesús. Miksi sitten puhun tästä Johannes Kasteesta? Haluan antaa teille mallin, millainen on todellinen Jumalan mies ja nainen. Y lo primero que se dice de Juan Mitä Johanneksesta sanotaan ensin? es que era un hombre enviado de Dios. Jae 6. Oli mies, joka oli Jumalan lähettämä. Si usted pudiera leer en otro momento, en el capítulo de Lucas, en los primeros versículos, se narra cómo Dios establece el llamado de Juan el Bautista. Siellä Luukkaan evankeliumissa, Matteuksen evankeliumissa tarkemmin selitetään, kuinka Jumala kutsui Johanneksen. Juan el Bautista nace por un milagro del Señor. Jo alusta asti se oli ihmettä ihmeen jälkeen syntymästä asti. Sus padres Hänen vanhempansa eran siervos del Señor. jo palvelivat Herraa. No había ninguna posibilidad de que ya el sacerdote Zacarías y su esposa tuvieran hijos. Sakariaksella ja Elisabetilla, heidän vanhemmillaan oli vaikeuksia elämässään lasten saamisen kanssa. Ya había pasado la posibilidad de que esto sucediera. Ja siellä oli suuria vaikeuksia tällä alueella. La Biblia dice claramente que aunque eran hombres fieles y amaban al Señor, Raamattu sanoi, että vaikka Johannes Kastajan vanhemmat Elisabet ja Sakarias rakastivat Jumalaa hänen työtään, dice que ya no había posibilidades porque ya se había agotado, era estéril. La que llegó a ser la madre de Juan el Bautista era totalmente estéril. tuo esille, että kaikki toivo lapsesta oli jo mennyt ohi. Pero Dios visitó a Zacarías Mutta Jumala vieraili Sakariaksen luona. y se anuncia claramente Ja sanotaan selvästi lo de Juan el Bautista. Johannes Kastajasta. Alabado sea el nombre del Señor. Kunnia Jumalalle. Dice la palabra claramente que el Espíritu Santo visitó. Ja Pyhä Henki tuli. Y dice claramente que el ángel le habló y le dijo en el versículo 13 del capítulo 1, no temas porque tu oración ha sido oída y tu mujer Elizabeth te dará a luz un hijo. En Lucas 1, versículo 13, en lo adelante. Luukan evankeliumi luku 1 ja jae 13. Selvästi siellä sanotaan, että enkeli sanoi hänelle, Sakariakselle, älä pelkää Sakarias, sinun rukouksesi on kuultu. Tendrás gozo y alegría. Sinulla tulee olemaan ilo ja lapsi. Versículo 15, porque él será grande delante de Dios Johannes tulee olemaan suuri Herran edessä. y lleno del Espíritu Santo. Pyhää henkeä täynnä. Lo repito, lleno del Espíritu Santo aún desde el vientre de su Pyhää madre. henkeä täynnä jo kohdusta asti.
Y ahí estaba proféticamente dicho lo que se haría Juan el Bautista después. Täällä profetaalisesti jo kerrotaan, mitä Johannes Kastaja tulee olemaan. Y cuando Juan el Bautista nació, dice la palabra que estuvo en lugares apartados en el desierto hasta que llegó el momento de que se revelase Ja Israel. Raamattu kertoo Johannes Kastajan ensimmäisestä vaiheesta, hän oli siellä erämaassa, asusteli siellä, etsi Jumalan kasvoja. Por eso es que cuando aquí en el capítulo 1 del libro de Juan se habla de él, se dice un hombre enviado de Dios. Sen tähden sanotaan, että tämä Johannes Kastaja oli Jumalan lähettämä mies. Ninguno de nosotros podemos hacer nada en Dios, con Dios o para Dios, si Él no nos llama y si Él no nos envía. Turha yrittää tehdä Jumalalle tai Jumalan puolesta jotain, ellei Jumala sinua kutsu ja lähetä tekemään sitä. Él da el llamado, Tässä on Él kutsumus. envía, Él da la unción, Él da el poder, Él nos capacita. Amen. Jumala kutsuu, Jumala valtuuttaa, Jumala lähettää, Jumala voitelee. En el caso de Juan hubo todo el tiempo una pasión comprometida por la gloria de Jesús. Huomaatko, että Johannes Kastajan elämässä koko hänen elämänsä ajan oli tuo intohimo ja sitoutuneisuus Jumalalle. Y cuando Él es llamado por Dios, era un momento de crisis espiritual total en la nación. Kun Johannes Kastaja kutsuttiin tähän tehtävään, niin Israelin kansalla oli todellinen hengellinen kriisi. Escaseaba palabra de Dios. Siellä ei kuultu Jumalan sanaa. No había ministerios genuinos para Dios. Ei, Para Dios. No había Para Dios. hombres verdaderos de Dios en ese momento. Siinä aikana, kun Johannes Kastaja kutsuttiin, ei kuultu Jumalan sanaa, ei ollut Jumalan palvelusvirkoja. Y ahí Dios levanta a Juan. Mutta nyt Jumala kutsuu Johanneksen. Por eso se dice algo muy claro en el versículo 7. Dice, este vino, lea usted hermano de nuevo el versículo 7. Jae 7, Johannes 1, jae 7, Johannes 1, jae 7. Hän, Johannes, tuli todistaaksensa valkeudesta, että kaikki uskoisivat hänen kauttansa. Eli 7, no? Y se aclara, dice que no era él la luz, sino que vino como testimonio de la luz. Ja sanotaan, Johannes Kastaja ei ollut se valkeus, vaan hän tuli valkeudesta todistamaan. Mucho cuidado con algunos que se están levantando o en Finlandia o en Europa o en América Latina o en cualquier país y quieren levantarse como si ellos fueran la luz. Olkaa varovaisia. Mucho cuidado. Oikein varovaisia. Niiden miesten ja naisten kanssa, jotka astuvat näihin pulpetteihin ja haluavat itse olla se valo. Hay uno solo que es la luz. On yksi vain, joka on sellainen valo. Jesucristo. ¿Cuánto dicen amén? Uskotko sanoa amen? Hän on Jeesus. Aleluya. Ahora, un poquito más adelante. Mennään nyt vähän eteenpäin. Se declara algo a partir del versículo 15. Jae 15, Johannes 1, 15. Dice que Juan dio testimonio. Johannes todisti hänestä, Kristuksesta. Juan era un testigo vivo de Jesús. Johannes oli todellinen Kristuksen todistaja. Y eso es lo que tú y yo hemos sido llamados a ser testigos de Jesús. Meidän kutsumuksemme jokaisen olla todistaja, julistaja Jeesuksen. Y algunos dicen, es un trabajo del pastor, del evangelista, del maestro, del misionero. Eikö se nyt ole pastorin ja evankelistan tehtävä? Sillehän me maksetaan palkkakin. Todos, hombres y mujeres, estamos llamados a ser testigos, testimonio de quién Cristo es. Kaikki me olemme, jokainen meistä, kutsuttu olemaan Kristuksen todistaja. Y hay algo que él expresa claramente en el versículo 16 y 17. Dice, de su plenitud tomamos todo. Ja jae 16. Hänen täyteydestään me kaikki olemme saaneet. Escucha esto, de su plenitud. Hänen täyteydestään olemme saaneet. Es decir, que Jesús está lleno, está desbordando de todo lo que tú y yo necesitamos. Se tarkoittaa sitä, että Jeesus on täynnä. Hänellä on kaikkia sitä nyt ja aina, mitä me tarvitsemme. Eres río de vida y de victoria y de poder. Elämän virta, hän on voitto, hän on voima meille. Y esa plenitud te quiere llenar a ti, quiere llenar tu familia, tu matrimonio, tus hijos, toda tu
tu vida. Tuo täyteys tahtoo virrata sinuun, sinun perheeseesi, sinun työpaikallesi, sinun elämääsi. Y la gracia que implica el amor no merecido Ja tuo armo, joka tarkoittaa ansaitsematon rakkaus meidän kohdallemme tai esa gracia no es por una vez, dice que es gracia sobre gracia, es decir, una y otra vez, todas las veces que tú lo necesites, está la gracia de Jesús para ti. Laita vähän hiljempaa. Ja tämä rakkaus ja armo ei ole sitä, että me yhden kerran sitä saamme. Se on aina armoa armon päällä. Laittakaa vähän hiljemmalle näin. Gloria a Dios, aleluya. Halleluja, halleluja. Ahora, mis amados hermanos, Olkaa ereillä siellä. Rakkaat veljet. yo quiero que miren conmigo a partir del versículo 19 cuál fue el testimonio que dio Juan. Katso, mitä tämä jae 19 sanoo. Millainen oli Johanneksen todistus? Por eso le estoy titulando esto La pasión por Jesús. Se oli intohimo Kristuksen puolesta. Vamos a ver cómo todo lo que Juan hizo, todo lo que Juan dijo, estuvo siempre centrado en Jesucristo. Katsokaa. Kaikki mitä Johannes sanoi, kaikki mitä Johannes teki, kaikki mitä Johannes oli aina Kristuksen ympärillä, Kristuskeskeistä. Permíteme decirle algo más sobre Juan. Anna nyt minä sanon sulle myöskin jotain lisää Johanneksesta. Y esto aparece en otro de los evangelios como en Lucas y en Mateo. Luukaksessa ja Matteuksessa kerrotaan. Cuando el Señor le dice, ahora es tu momento, sale y proclama el llamamiento que te hice. Nyt esimerkiksi hetkessä, jolloin Jumala puhui Johannekselle, nyt on tullut aika, mene ja saarnaa. Comienza a predicar y lo hace en el pleno desierto. Ja Johannes Kastaja aloittaa saarna virkansa keskellä ei mitään, keskellä erämaata. ¿Y cómo es posible que sin tener comunicaciones, tener anuncios, testigos, la televisión, en el pleno desierto levanta una congregación de miles de personas, Juan? Miten se on mahdollista, että ilman internetiä, ilman videoita, ilman kameroita, ilman sanomalehtiä, ilman televisiota, Johannes Kastaja pystyy nostamaan sellaisen palveluviran, minkä hän nosti? ¿Dónde estaba el secreto de esa bendición que fluía de Juan? Mikä oli tuon siunauksen salaisuus hänellä? Estaba en su mirada, en su corazón, apasionado siempre por Jesucristo y para Jesucristo. Salaisuus oli tämä. Johanneksen Kastaja sydän katsoi vain yhteen suuntaan, ja se oli Jeesukseen ja Jeesukselta ja Jeesusta varten. Y quizás usted, al escuchar en algún momento a su pastor predicar, si él está hablando una palabra profunda, directa al corazón, diga, el pastor está predicando duro, fuerte. Ehkä sinä sanot joskus pastorilla, oi, joskus puhuu niin suoraan, niin tuntuu melkein kovalta, on niin suora teksti, suolainen. Este predicador, Juan el Bautista, era franco, directo y agresivo el corazón de los hombres. Jos joku oli suolaa täynnä, niin se oli Johannes Kastaja, joka heitti suolaa kaikille. Kuulkaa tämä sana, terävä ja voimakas. Cuando él comenzó a predicar la palabra y las multitudes venían a él, dice que las multitudes venían a Juan. Jumalan sana sanoi, että kun Johannes Kastaja saarnasi siellä erämaassa, suuret kansanjoukot massoittain tulivat hänen luoksensa. Y le decía, una de las palabras más suaves que le decía era generación de víboras. Ja kaikkein sellainen Fuerte. tuo, mikä se on kaikkein niin kuin Está hablando de kaikkein pehmein sana, mitä hän antoi sille kansalle, oli tehkää parannusta kyykäärmeiden sikiöt. Porque él estaba hablando a una generación que era religiosos, pero no estaba de verdad el amor en Dios en sus corazones. Koska se kansa, joka häntä kuunteli, oli täynnä syntiä ja oli täynnä epäjumalan palvelusta. Y él les está diciendo, hagan frutos dignos de Johannes arrepentimiento. Kastaja sanoi, ei riitä tuo uskonnollisuus, tehkää parannuksen soveliaita hedelmiä. Pero también está presentando un mensaje de restauración y de guianza. Mutta kiitos Jumalalle, Johannes Kastaja myöskin saarnasi tuollaisen uudistumisen ja parantumisen saarnaa. Y venían donde estaban a él algunos y le decía a uno, comparte si tienes 2 trajes con el que no tenga ninguno. Ja Johannes Kastaja sanoi, jos sulla on 2 ihokasta, jaa se ja anna toiselle toinen.
Y a los que enseñaban les decía, no demanden más de lo que está escrito en la palabra. Ja sitten jos olet rahan kerääjä, älä pyydä enempää kuin mitä on kirjoitettu. Porque todos esos falsos maestros demandaban de la gente más de lo que Dios pedía en la Ja palabra. älä saarnaa enemmän kuin mitä Jumalan sanaan on kirjoitettu, koska väärät raamatun-opettajat lisäilevät. Y a los soldados les decían, no usen su posición para extorsionar, reprimir a los demás. Ja sotilaille Johannes Kastaja sanoi, älkää käyttäkö väärin valtaanne. Es decir, que él tenía una palabra para todos. Mitä tämä tarkoittaa? Johannes Kastajalla oli yksi sana sanoa suoraan kaikille tarvitseville. Pero esa palabra siempre Mutta aina tämä sana. giraba alrededor de la persona de Jesucristo. Joka ikinen sana, mitä tuli Johannes Kastajan suusta, aina osoitti Jeesuksen loppu viimein. Y todo el tiempo decía, hay uno que viene después de mí, pero que es antes de mí. Ja Johannes Kastajan sana oli aina, on eräs, joka tulee minun jälkeeni, mutta joka on ollut ennen minua. Dice, él es primero que yo. Hän on ensin minua. Él es el que va a bautizar con Espíritu Santo y fuego. Ja tämä, joka tulee minun jälkeeni, kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. El hombre que siempre estaba apasionado exaltando a Jesús. Johannes Kastajan intohimo sydän oli aina kohottaa ja korottaa ja katsoa Jeesukseen. Ahora llegó el momento en que Juan el Bautista es confrontado en su llamado y ministerio y fidelidad a Dios. Nyt tulee hetki, jolloin Johannes Kastajan kutsumusta koetellaan ja uskollisuutta Jumalalle koetellaan. Por eso es que en el Evangelio de Juan capítulo 1 versículo 9 se dice, este es el testimonio de Juan. Siksi täällä sanotaan Raamatussa, tämä on Johanneksen todistus. Y ahí en ese primer versículo 19 dice que un grupo de sacerdotes y de levitas se acercaron para cuestionar y hacerle varias preguntas a Juan. Johannes 1 ja 19. Sieltä tuli juutalaisia ylipappien käskystä ja leeviläisiä kysymään Johannekselta, kuka sinä olet? La primera pregunta que le hicieron a Juan, versículo 19, sección final es, ¿tú quién eres? Kuka sinä olet, Johannes? Ustedes, si pueden leer todo lo que aquí aparece, sabrán que estaba siendo de tanta bendición, de tanto impacto, tenía tanta autoridad Juan, Johannes Kastella oli paljon siunausta, oli paljon auktoriteettia. que comenzaron a decir en todo Israel que si él no sería Jesucristo mismo. Että Israelissa siihen aikaan oli sanonta ja huhu ja ajatus, ehkä tämä on Messias. O si no sería el segundo Elías que habría de Mutta jos venir. hän ei olekaan Messias, hän on varmaan se toinen Elias. O el gran profeta de Dios. Tai sitten se suuri profeetta, joka oli tuleva. Pero ahora le preguntan a él directamente, ¿quién tú eres? Nyt tulee kysymys, kuka sinä olet? ¿Qué dirías tú? Mitä sä sanoisit? ¿Qué diría yo? Mitä mä sanoisin? Si en un momento especial donde ya soy muy famoso, donde todos me respetan, donde aún me temen y reconocen mi palabra, me dice, ¿quién eres tú? Mitä sinä sanoisit, jos olisit suosion huipulla niin kuin Johannes Kastaja ja kaikki tuntisivat sinut, kuuntelisivat sinua ja kysyisivät, mutta kuka olet? Mitä sanoisit? Juan fue apasionado y fiel por Jesús. Johannes oli intohimoinen Kristuksen puolesta puhuja. Y en la respuesta de Juan, cuando se le pregunta, ¿tú quién eres? Dice que él confesó y no negó. Ja Johannes Kastaja vastasi tähän kysymykseen. Hän tunnusti eikä kieltänyt. Y él confesó no lo que él era, sino lo que él no era. Jae 20. Johannes Kastaja tunnusti sen, mitä hän ei ollut. Hän ei tunnustanut sitä, mitä hän oli, vaan sitä, mitä hän ei ollut. Cuando se pregunta de nosotros, nos gusta decir quiénes somos nosotros. Jos meitä kysytään, niin mä en haluta sanoa, mutta minä olen sitä ja minä olen tätä. Cuando usted está en un aeropuerto, en algún lugar, pueden decir los nombres de todo el mundo y a usted no le importa. Voit tulla lentokentällä ja kaikkien nimiä kuulutetaan siellä toisten, mutta ei se sinua liikuta. Pero si pronto dicen Mica, Eliseo, Mutta jos kuulutus tulee Mika, Eliseo, tú es mi nombre. korvato höröllä Soy heti. yo. Täällä minä olen, se olen minä. Esta gran personalidad. de Dios. Suuri minä olen täällä. Ahora, Juan tenía una gran oportunidad de hablar de lo que él era. Johanneksella oli suuri mahdollisuus julistaa kaikille, kuka hän oikeasti on. Y no cabe duda que era un grande hombre
hombre de Dios. Eikä mitään epäilystä siitä, että hän oikeasti oli Jumalan mies. Pero él no habló de lo que él era. Mutta hän ei koskaan puhunut siitä, mitä hän oli. Él habló, Ernesto, de lo que él no era. Yo le estoy diciendo a Ernesto que él habló de lo que él no era. Ei, älä puhu siitä, mitä sinä olet. ¿Sabe qué dijo? Yo no soy el Cristo. Ja hän sanoi, minä en ole Kristus. Porque todos decían que sí era el Cristo. Koska kaikki sanovat, ehkä tämä on Kristus. Segunda pregunta muy rápido. Toinen kysymys, nopeasti. Versículo 21. ¿Qué pues? ¿Eres tú Elías? Jae 21, mutta oletko sitten Elias? ¿Saben algo? Él pudo aceptar que él era Elías. Tiedättekö, hän olisi voinut sanoa, että minä olen Elias. Él lo pudo aceptar, Juan. Hän olisi voinut sanoa. Dice, vendrás con el poder y la unción de Elías, lo dice la Biblia. Koska tuo Jumalan sana sanoo, että sinä tulet olemaan Elian hengessä profeetta. Ahí están los evangelios. Se on siellä evankeliumissa. Pero cuando se le dice, ¿eres tú Elías? Mutta kun häneltä kysytään, oletko sinä Elias? Su respuesta fue mucho más corta Aina aún. vaan lyhenee vastaus. Dijo de una manera clara, no soy. En ole. Y hay una tercera pregunta. Jälleen kysytään. Versículo 21, sección B. ¿Eres 21. tú el profeta? Oletko sinä sitten se profeetta? Y saben una cosa, Tiedättekö? él era legítimamente un profeta. Laillisesti, kirjaimellisesti hän oli profeetta. Porque se dijo de Juan, y tú niño, profeta del Altísimo serás Sinä llamado. lapsi, korkeimman profeetta tulet olemaan. Pero ni siquiera aceptó reconocer lo que él era. Mutta hän ei hyväksynyt edes sitä, mitä hän oikeasti oli. ¿Sabe qué dijo? Mitä hän sanoi? Más pequeño aún dijo, no. Vielä lyhyempi vastaus. En. Había una gran confusión. Sitten tuli Había una gran confusión. konfusioon tuo sekaannus. Versículo 21. ¿Qué pues? ¿Eres tú Elías? Digo, no, todo esto. ¿Qué dice? Dice, si no eres Elías, si no eres el profeta, ¿qué dices de ti mismo? Para que demos respuesta, versículo 21. Sitten jäi 21 sanotaan, no mikä sitten olet? Mitä sinä vastaat itsestäsi, että voisimme antaa vastauksen niille, jotka meidät lähettivät? Por eso hablamos de un hombre con pasión por Jesús. Tässä on nyt intohimoinen Jeesuksen puolesta puhuja. Juan no quería decir nada ni hacer nada que le quitara gloria a Jesucristo, el Hijo de Dios. Amen. Juan, eli Johannes, ei halunnut tehdä mitään, eikä sanoa mitään, eikä olla mitään, joka voisi varastaa Jumalan kunniaa. Es tan triste, tan doloroso ver Sí. cómo en este momento en cualquier parte del mundo hay hombres que cuando están en los estadios predican o ministran. Ja on niin surullista nähdä, kuulla ja kokea, kuinka ihmiset stadioneilla tai pienemmissä tilaisuuksissa saarnaavat. Todo gira alrededor de lo que ellos son y de lo que ellos Kaikki mitä he hacen. saarnaavat, sanovat ja tekevät osoittaa minä, katsokaa minua. ¿Cómo Dios me está usando a mí? Miten Jumala käyttää minua? ¿Cómo el Espíritu de Dios me ha ungido a mí? 10-kertainen voitelu lepää päälläni. Los dones y ministerios que yo tengo. Minulla on kaikki arvolahjat toiminnassa. Ese hombre especial, enviado de Dios, nunca habló de sí mismo. Tämä Jumalan lähettämä erikoismies ei koskaan puhunut itsestään eikä koroittanut itseään. Y aquí hubo una cuarta pregunta. ¿Qué dices de ti mismo? Sitten tuli 4. kysymys jakeessa Versículo 22. jakeessa 22 lopussa. Mitä sanot itsestäsi? Y ahora Juan tenía una oportunidad de dar un reporte de todo lo que él había hecho. Tenía un gran testimonio en su ministerio. Johanneksella olisi suuri mahdollisuus levittää iso CV sinne ja näyttää kaikki se työhistoria, mikä hänellä on. Mitä minä olen. Yo he estado en conferencias donde los líderes mundiales tienen que dar un reporte de todo su ministerio. Olen ollut sellaisissa suurissa konferenssissa, jossa joku puhuja astuu esille ja siellä on pitkä lista siellä. Mitä hän on? Videos y Videoita. fotos y unas Ja carpetas de ese grueso. kirjoja tehty heistä, mitä he ovat tehneet. Juan da un reporte muy breve. Mutta Johannes antaa hyvin lyhyen CV-todistuksen. ¿Sabe lo único que dijo de él? Se, mitä hän vain sanoi itsestään on. Yo soy una voz. Minä olen ääni. Nada más. Me ei enempää. ¡Aleluya! Halleluja! La voz no tiene rostro. Hänellä ei ole kasvoja. Eso no era algo que podía competir o iba a afectar la gloria del Señor. Mikään ääni ei voi kilpailla Jumalan kunnian kanssa. Yo soy una voz que Minä olen clama. vain yksi ääni. Preparate el camino para Jesús. Mutta minä valmistan tietä Kristukselle.
y le hicieron una quinta pregunta. Taas 5. kysymys tuli. Ese fue el día que confrontaron a Juan. Voi miten paljon kysymyksiä ja taisteluja oli tuona päivänä. Versículo 25, ya lo lea el pastor rápido. Jae 25. Ja he kysyivät häneltä ja sanoivat hänelle, miksi sitten kastat, jos et ole Kristus, etkä Elias, etkä se profeetta? ¿Por qué? ¿Por qué? Si tú ni eres el Cristo, ni eres Elías, ni eres el profeta, ¿por qué haces eso? Mitä varten sä kastat, jos kertaa et ole Elias, etkä Messias, etkä profeetta? Y él dijo muy brevemente Hän algo de lo que sanoi él hacía. lyhyesti siitä, mitä hän teki. Pudo haber hablado mucho de lo que él hacía. Hän olisi voinut puhua paljon siitä, mitä hän oli tehnyt. Sacerdotes, levitas, reyes habían sido impactados por Juan. Kuninkaat, ylipapit, papisto oli kuullut hänen sanansa. Y aquí también fue muy breve. Juan dijo, yo bautizo. Mutta vastaus oli lyhyt. Pero enseguida regresa Jesús. Minä kastan. Ja sen jälkeen jälleen tuo minä kastan vastaus, hän katsoo Jeesukseen. Es decir, yo bautizo con agua, pero viene uno detrás de mí que está en medio de vosotros, que ustedes no conocen. Minä kastan vedellä, mutta minun jälkeeni tulee hän, joka on teidän keskellänne ja jota te ette vielä tunne. Enseguida regresa Cristo. Taas vastauksen sen jälkeen Johannes sanoo, ei, teidän keskellänne on hän. Dice, este es el que viene después de mí, que es más grande que yo, del cual yo no soy digno de desatar su correa. Halleluja! Tämä on se, joka on teidän keskellänne ja jonka edessä minä olen arvollinen edessä hänen kenkiänsä sitomaan. Ahora, todo el tiempo, ese fue el compromiso de Juan. Proclamar a Jesucristo el Hijo de Dios. Johannes Kastaja oli sitoutunut kaikkina aikoina julistamaan vain Kristusta, ei itseään. Estaba precisamente Juan en este momento ya entregando su ministerio, que estaba ya, había corrido de todo Israel, Judea, Samaria, y había corrido muy lejos. Tuossa hetkessä Johannes Kastaja oli jo valmis aivan kuin siirtymään sivuun. Olisi kulkenut jo pitkin Israelia hänen sana, mutta nyt siirtymään sivuun. Y dice el versículo 29, Jae 24. Pastor, muy rapidito ahí el 29, léalo. 1:29. Anteeksi, 29. Seuraavana päivänä Johannes Kastaja näki Jeesuksen tulevan tykönsä ja sanoi, katso Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Al día siguiente, después de esta tan presionada e intensa entrevista, Tuon suuren haastattelun jälkeen, seuraavana päivänä Jeesus tulee hänen luokseen. Juan está en su púlpito, en su propia congregación, donde todo el mundo lo está mirando, lo está escuchando para hacer lo que él dijera. Johannes Kastaja on siellä oman seurakuntansa keskellä, sanomme näin, ja omassa saarastuolissaan, oman kansansa edessä, että kansa kuuntelee, mikä Johanneksen sanoma nyt on. Y dice este versículo 29, Mutta vain sanoo, que vio a Jesús que venía a él. Johannes Kastaja näkee Jeesuksen, joka tulee Johannes Kastajan luokseen. Hizo algo extraordinario. Ja Johannes Kastaja tekee jotain ihmeellistä. Los ojos de todos estaban en Juan Kaikkien silmät olivat laitetut Johannes Kastajaan. y los oídos pendientes de Ja Juan. kaikkien korvat olivat herroillaan kuulemassa, mitä hän Y sanoi. Juan quitó la mirada de todos que estaban en él y los llevó a Cristo. Mutta Johannes Kastaja otti kaikkien korvat ja kaikkien silmät, jotka olivat häneen kiinnitetyt, ja laittoi ne Jeesukseen. Dijo, he ahí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Katso Jumalan karitsa Kristus, joka ottaa pois maailman synnin. Es la primera vez que se predica un mensaje de salvación completa. Täällä on ensimmäinen saarna, jolloin todellinen pelastuksen sanoma ilmoitetaan. El mensaje de salvación para todo el mundo. Pelastuksen sanoma kaikkia kansoja varten. Lo predicó Juan el Bautista, el más poderoso, Meille sen antoi Johannes Kastaja voimakas. que tiene valor eterno. Sillä on iankaikkinen... A muchos de nosotros nos ponemos a predicar de aquello, de lo otro, de fulano, y damos muchos testimonios, pero no predicamos de Cristo. Amen! Siinä me voimme saarnata sitä ja tätä ja tuota ja sillä ei ole mitään merkitystä eikä vaikutusta, mutta kun saarnamme Kristusta pelastajana, sillä on vaikutus. Sano aamen, jos uskot. Lo que la gente necesita es a Cristo. Se mitä kansa tarvitsee nyt on Kristus. Amen.
aquí en Finlandia, Täällä Suomessa. donde tú vives, Missä ikinä oletkaan. tus vecinos, en Helsinki, Helsingissä. en Europa, Euroopassa. en Asia, en África, en la India, Aasiassa, Afrikassa, en Intiassa. Centro, Suramérica, Siellä Keski-Amerikassa. en todo el Koko mundo. maailma La gente tarvitsee. necesita oír este mensaje. Tarvitsee Kristuksen sanomaa. Katso Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Cristo es el Cordero de Dios que quita el pecado. del Kristus mundo. on karitsa, joka otti pois maailman synnin. Yo no tengo nada que ofrecer. En minä voi sitä antaa. Él puede ofrecer palabra viva de Dios, nada más que eso. Me voimme antaa tämän Jumalan sanan elävän, mutta ei mitään muuta. No está en mí, Ei se ole minussa. no está en ti, Eikä sinussa tuo pelastus. está en Se Cristo. on pelastus on Kristuksessa. Y tú y yo tenemos un privilegio. Meillä on Tenemos etuoikeus. un honor. Oi, se on kunnia Y meille. tenemos una deuda. Ja myöskin velka. Tenemos que compartir a Cristo Rakkauden velka, että me saarnaamme Kristusta. como el Cordero de Dios. Karitsana. ¿Saben algo, hermanos? Ja vielä lopuksi. Ya estoy mirando el reloj. Kyllä mä katson kelloa ja teidän kasvoja. Estamos bien. Ya después en el capítulo 3, a partir del versículo 22, Me lopetamme kohta, älkää huolestuko. Luku 3. ya Juan se había retirado. Nyt me tulemme loppupäätelmään. Johannes oli jo siirtynyt sivuun. Ya él se había retirado. Se oli jo siirtynyt sivuun, Johannes Kastaja. Humildemente, con integridad, con Nöyrästi. respeto, con pasión. Nöyrästi. Juan comienza a irse, pero para que Cristo entre. Johannes alkaa siirtyä taka-alalle, että Kristus tulisi etualalle. Y a partir de este momento, dice ya en estos versículos, que Jesús comienza a ministrar, Jesús comienza a dar la palabra. Johannes luku 3, en qué verso, por favor? Estoy hablando aquí de este capítulo 3. A partir de que ya Jesús comienza a ministrar. Johannes luku 3, ja siellä Jeesus aloittaa palvelustyönsä. Y ya estaba desde el versículo 3 del capítulo 3, Él está compartiendo la palabra y está recibiendo personas que están viniendo. Siellä ensin kohdataan Johannes tulee Jeesuksen luokse, tuo Nikodemus. Y vienen y están siendo bautizados por Jesús. Ja siellä tulee ihmisiä, jotka Lo que estoy diciendo, toda la multitud que estaba con Juan ahora está viviendo a Cristo. haluan sanoa sen, Aparece aquí en otras partes de los evangelios. kaikki se kansanjoukko, joka oli Johannes Kastajan kanssa, alkaa nyt siirtymään Jeesuksen luokse. Aún los discípulos de Juan se están yendo con Jesús. Jopa Johanneksen henkilökohtaiset opetuslapset, he jättivät Johanneksen ja menivät Jeesusta seuraamaan. ¿Qué tal esto contigo? Mitä sä sanoisit tällaisesta? Oh, yo soy el líder de este grupo. Minähän olen tämän porukan johtaja. ¿Y por qué te fuiste para aquel otro lugar? Mitä varten sä jätit minun porukkani ja menit sinne toisen Jeesuksen porukkaan? No, tienes que estar conmigo y a mi lado. Hei, kuinka kaikkialla, lähde pois ja minun kanssani. Pero aquí sucedió algo muy lindo. Mutta tässä tapahtui jotain ihmeellistä. Muestra una vez más también la pasión y el modelo de ministerio que fue Juan para Cristo. Jälleen yhden kerran. Tämä kaikki osoittaa meille sen mallin ja tavan, mikä oli Johannes Kastajan elämässä, intohimo Kristuksen puolesta. Dice el versículo, por favor, pastor, lea rapidito el versículo 25. Ya Juan estaba en la casa. Johannes luku 3 ja jae 25. Niin Johanneksen opetuslapset rupesivat väittelemään erään juutalaisen kanssa puhdistuksestasi. Ja he tulivat Johanneksen luo ja sanovat hänelle, Rabbi, se, joka oli sinun kanssasi Jordanin tuolla puolella, siis Kristus, ja josta sinä olet todistanut, katso hän kastaa, ja kaikki menevät hänen tykönsä. ¿Sabe dónde estaba Juan en la cárcel? Tiedätkö, että Johannes oli tässä vankilassa? Por ser fiel a Jesús. Koska hän oli ollut uskollinen Por Kristukselle. ser fiel al llamado. Koska hän oli ollut uskollinen kutsumukselle. Y ahora viene un grupo, yo creo que ese grupo venía de enviado del mismo diablo. Nyt tulee eräs pikkuinen ryhmä ja minä uskon, että itse saatana lähetti tuon ryhmän tuonne Johannes Kastajan Le luokse. traían un veneno para tratar de amargar a Juan. Että Johannes Kastaja tulisi katkeraksi ja vihaiseksi. Fíjese que el versículo 26, sección final, Jae 27, luku 3. dice, mira que el que estaba contigo al otro lado, de quien tú diste testimonio, bautiza y todos vienen con él. Ja jae 26 loppuunsa. Kaikki menevät Jeesuksen luokse. ¿Sabes qué están diciendo? Te has quedado ya solo. He toisin sanoen sanovat, Johannes, sinä olet jäänyt yksin. Nadie piensa en ti, nadie se interesa de ti. Kukaan ei ole sinusta kiinnostunut, eikä ajattele sinua.
Eso puede pasar en la vida de los que servimos a Jesús. Tämä voi tapahtua sinun ja minun elämässä, jotka olemme uskollisia Jumalan palvelijoita. No sirvas a Jesucristo para que otros te reconozcan. Älä palvele Jumalaa sen tähden, että toiset tuntisivat O sinut. que otros te tomen en cuenta. Tai että toiset olisivat sinun kanssa. Sirve a Jesús. Palvele Jeesusta. Habla de Jesucristo. Puhu Jeesuksesta. Por amor y para amor. Rakkaudesta ja rakkauden Y tähden. deja que tu recompensa venga del mismo trono de Dios. Anna tila sille, että Jumalan palkkio tulee aikanaan Jumalalta. No es recompensa de los hombres que Älä necesitan. vastaan ihmisten kunniaa ja palkkiota. Ahora, cuando le dicen esto a Juan, mira, todos se van detrás de él. Nyt he sanovat kansanjoukot Johannes Kastajalle, oi kaikki menevät Jeesuksen luokse. Juan respondió de una manera especial. Mitä Johannes Kastaja vastaa? Dice el versículo 27. Ya, Léalo, pastor, y léalo completo. Ya, ya estamos 27. terminando. Johannes vastasi ja sanoi, ei ihminen voi ottaa mitään, ellei hänellä anneta taivasta. 28. Te olette itse minun todisteeni, että minä sanoin, minä en ole Kristus, vaan minä olen hänen edellänsä lähetetty. 29. Jolla on morsian, se on ylkä, mutta Yljän ystävä, joka seisoo ja kuuntelee häntä, iloitsee suuresti Yljän äänestä. Tämä minun iloni on nyt tullut täydelliseksi, 30. Hänen tulee kasvaa 30, mutta minun vähetä jää 30. Yo creo que esta respuesta de Juan le dio un knockout a Satanás. Knockout. Minusta tuntuu, että tämä vastaus, mikä Johannes Kastaja antoi noille lähetetyille, antoi saatanan kasvoille, pam! Lähde pois! Porque quizás el diablo esperaba que precisamente Juan iba a empezar a tener lástima del mismo. Saatana halusi, että Johannes Kastaja olisi alkanut säälimään itseänsä, surkuttelemaan. Oh, es verdad, yo he hablado tanto de Jesús, yo me he sacrificado tanto por el Evangelio. Minä olen niin paljon puhunut Jeesuksesta ja kärsinyt Jeesuksen tähden, voi minua. Y ahora nadie me toma en cuenta. Minulla ei ole ketään enää. Y estoy aquí en la cárcel. Kukaan ei puhu minusta, olen yksin hyljätty ja ¡Qué injusticia! olen vankilassa, mikä epäsopu, vääryys. Así no respondió Juan. Ei Johannes Kastaja toiminut eikä puhunut Que näin. todos están yendo detrás de Cristo. Nyt kaikki menevät Kristuksen perässä. ¿Sabe qué digo? Ese es mi gozo y mi alegría. Amen. Johannes Kastaja sanoi, se, että kaikki menevät Jeesuksen perässä, se on minun iloni. Ahí lo dice claramente. Sanotaan täällä. Él dice, ese mi gozo está cumplido. Jae 29, minun iloni on nyt tullut Si täydelliseksi. usa el versículo 29, dice, el esposo tiene a la esposa, pero el amigo del esposo se goza del matrimonio y de la alegría de los esposos. Yljän ystävä kuullessaan Yljän äänen iloitsee siitä. ¿Sabe qué está diciendo él? Mi gozo se está cumpliendo porque todos se van detrás de Cristo. Eli Johannes Kastaja haluaa sanoa, minun iloni on nyt tullut täydelliseksi kuin ja kun kaikki menevät ja seuraavat Jeesusta. Y digo algo más. Ja vielä. El versículo 30 es una enseñanza para todos. Tämä jae 30 on meille syvä opetus. Es un termómetro para medir nuestra integridad del servicio al Señor. Se on hengellinen kuumen mittari, jonka laitamme tänne sydämeemme. ¿Sabe qué dijo Juan? Mitä Johannes sanoi? Es necesario. On tarpeellista. Una vez más, es necesario. On tarpeellista. Es necesario. Es necesario. Es necesario. On tarpeellista. En ti, en mí, en todos. Minussa, sinussa, kaikissa. Que Cristo crezca Että Kristus kasvaa y que yo mengue. ja minä vähenen. Lo vuelvo a decir, es necesario que Él crezca, pero que yo mengue. Ymmärrätkö? Että Kristus kasvaa ja minä vähenen. Sano amen, jos uskot. ¿Lo dirá solamente en la Biblia en español o lo dice también en la Biblia? Claramente lo dice. Lo dice claro, Sí, pastor. sí, sí. Aleluya. Amen, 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 amen. ¿Para qué estoy sirviendo al Señor? Pero ¿Por qué estoy sirviendo a Jesús? miksi minä palvelen Jeesusta? ¿Por qué estoy aquí ministrando? Miksi olen täällä palvelemassa ja julistamassa? Es que necesito que se reconozca quién soy. Onko se tarpeellista, että te tulette Suomessa huomaamaan, kuka minä olen? Esto es un termómetro. Täällä on nyt kuumemittari hengellinen. Que Cristo crezca y que tú mengues. Mittaamaan, oletko sinä oikeassa tilassa, että Kristus kasvaa ja sinä vähenet. Póngase ese termómetro. Usted mismo. Laita nyt se hengellinen kuumemittari. Usted mismo. Laita sinä se nyt sydämeesi ja mittaa, oletko oikeasti hengellinen. Cuando usted es líder en esta iglesia, anciano en esta iglesia, o misionero, o pastor, o predicador, Olet mikä tahansa, lähetyssaarnaaja, seurakunnan johtaja, paimen, vanhemmistoveli, diakoni. o miembro de esta iglesia, Jäsen tässä y está seurakunnassa. ayudando, colaborando. Olet auttamassa, tekemässä jotain, mitä tahansa, kuka tahansa. Cuando usted habla, comparte y ministra y sirve al Señor. Palvelet, laulat, rukoilet.
Siempre en esos momentos Cristo está creciendo y usted está menguando. Onko niin, että mitä tahansa sanot ja teet, kasvaako Kristus sen kautta ja vähenetkö sinä? ¿O es diferente? Usted está creciendo y Cristo está Vai menguando. onko toisinpäin? Kristus vähenee sen kautta mitä teet ja sanot ja sinä itse ¿Qué kasvat. dice el termómetro? Mitä se sun kuumemittari täällä sanoo? Como yo hablo, como yo enseño, como yo me comporto, ¿atraigo la atención hacia mí siempre? Olenko minä etsimässä huomiota palvelustehtävissäni minulle itselleni? ¿O siempre Cristo está creciendo? Vai olenko minä osoittamassa kaikille? Katsokaa Jeesukseen, seuratkaa Jeesusta. Es Cristo el que tiene que crecer. Onko niin, ystävät, että Kristuksen tulee kasvaa? Onko niin? Y usted no se preocupe. Älä huolehdi tästä. Usted no tiene que defender su testimonio. Älä itse puolusta omaa todistustasi. Si usted proclama a Cristo con pasión e integridad, Julista Kristusta vain sydämestäsi. tu pelea la va a pelear Jesús desde el cielo. Ja älä sinä itse taistele omista puolestasi. Kristus taistelee sinun Te puolestaan. pueden criticar, Ne voivat sanoa calumniar, arvostella, odiar. ne voivat vihata sinua. Si estás sirviendo con integridad al Señor, Él va a pelear por ti. Mutta jos sinä palvelet Kristusta koko sydämellä ja ehyesti, Kristus taistelee voiton sinun puolestasi. Hay algo interesante. Ei, se on Y ihanaa. con eso termino ya. Ya nyt. De verdad, ¿no? Como dicen los americanos, terminan y ya no terminan. Yo sí termino ya. Exactamente. Nyt katson kelloa ja teitä. Nyt oikeasti lopetan, ennen kuin usein sanotaan nyt lopetan ja sitten saadaan vielä tunti. Recuerden que una de las preguntas fue, ¿eres tú el profeta? Oletko profeetta? Y él pudo haber dicho sí, yo soy. Hän olisi voinut sanoa kyllä, Ni siquiera eso lo dijo. mutta hän ei sanonut. Porque él no quería nada que pudiera quitarle la gloria única de Jesús. Hän oli varovainen siitä, ettei mikään ota Kristuksen kunniaa hänen Después en el päälleen. Evangelio de Mateo Matteuksen se evankeliumissa narra algo. siellä myöskin se sanottiin. Está Jesús allí, vino un grupo de los de Juan a ver a ver a Jesús. Juan estaba ya en la cárcel. Matteuksen evankeliumissa myöskin todistetaan tämä sama. Johannes oli vankilassa. Y Jesús habla de Juan. Jeesus puhuu sitten Johanneksesta. ¿Y sabe qué digo? ¿Qué viniste a ver? Jeesus sanoi, mitä te tulitte katsomaan? Puhuen Johanneksesta. ¿A un profeta? Profeettaako? No, yo le digo a ustedes, no solo un profeta, aún más que a un Johannes antoi profeta. itse, Jeesus antoi itse todistuksen Lo Johanneksesta. que Juan negó de sí mismo, Cristo lo exaltó delante de todos. Tämä on enemmän kuin profeetta sanoi Kristus Johanneksesta. Se, minkä Johannes itse kielsi, että hän ei ole, Kristus sanoi, hän on. Y dijo algo extraordinario. Ja hän sanoi jotain ihmeellistä. Dijo, de los nacidos de mujer, Että vaimosta syntyneiden joukossa no hay nadie más grande. ei ole suurempaa kuin Johannes. No hay nadie más grande que Juan el Bautista. Ei ole suurempaa kuin Johannes. Eso nunca se dijo de nadie más. Kenestäkään toisesta Jeesus ei sanonut näin. Él era un hombre sencillo. Johannes Kastaja oli hyvin nöyrä, tavallinen. Él comía langostas y miel. Metsähunajaa ja heinäsirkkoja popsi. Y su templo estaba en un desierto. Ja hänen temppelinsä ja kirkkonsa oli erämaassa. Y Jesús dijo de él lo que nunca se dijo de nadie. Ja Jeesus sanoi todistuksen Johannes Kastajasta niin kuin ei kenestäkään ¿Sabe toisesta. cómo terminó Juan? Mitenkö Johannes Kastaja päätti päivänsä? Degollado en la cárcel. Laulun letku poikki. Pero su nombre está escrito en el libro de la vida y él está gozando. Mutta Johannes Kastajan nimi oli kirjoitettuna taivaassa ja siellä hän on nyt päänsä kanssa iloitsemassa. Porque Jesús mismo le dijo, bienvenido, buen siervo y fiel. Jeesus sanoi hänelle, tervetuloa uskollinen palvelija. En lo poco has sido fiel, en lo mucho Vähässä te olet ollut pondré. uskollinen, minä paljon. Entra al gozo de tu Paljon Señor. haltijaksi, tule Herrasi iloon. Tú estás llamado a eso. Sinut on kutsuttu tähän. No solo los pastores. Ei vain pastorit ja evankelistat. Sinut on kutsuttu olemaan niin kuin Johannes El Kastaja. Señor te necesita. Kristus tarvitsee sinua. ¿Está dispuesto usted a sacrificarse? Oletko valmis uhraamaan itsesi, kärsimään? A ceder su linda imagen? Su linda figura, su linda manera de ser, está dispuesta a sacrificarla por la gloria de Jesús. Oletko sinä valmis jättämään sen ihanan
ulkomuotoisia, joita ihmiset katsovat kärsimään Kristuksen tähden. Yo puedo cooperar, yo puedo ayudar, pastor. Kyllä minä voin vähän auttaa Yo pastori. tengo que seguir tomando siempre este tipo de bebida que es la que me gusta a mí. Ja, mutta silti omalla tavallani. No, yo necesito predicar a Cristo, pero en un clima igual que el de Finlandia, no donde haya calor. Ja olen valmis kyllä menemään johonkin, missä on hyvä ilmasto, mutta en siellä, missä pitää hikoilla. Este país tiene historia de misioneros que ya han tocado el mundo. Tämä maa on lähettänyt lähetyssaarnaajia kaikkialle maailmaan. Dios está preservando, Dios está Ja Jumala kutsuu preservando la teitä iglesia de lähtemään. Finlandia para que impacte en el mundo. Ja Suomi Kristukselle ja Suomesta Kristukselle En esta lähetyssaarnaajia. hora Jesús cuenta contigo. Jeesus Kristus haluaa nyt puhua sinun kanssasi. Una sola pregunta, ¿quién se levantará como Juan? Missä on nämä Johannekset? Y dirá, sí Señor, heme aquí. Missä estoy olet listo. Johannes Kastaja, joka sanoo, Jeesus, tässä olen valmis kärsimään. Que seamos tú y yo. Voi, olkoonpa täällä Johannes Kastaja, Amen. sinä ja minä. Amen. Rukoillaan päätteeksi. Olkaa hyvä. Jos jaksatte nousta Nos seisomaan. podemos poner en pie un momento. Olkaa hyvä ja nouskaa seisomaan ja rukoilkaa. Usted quiere hacer un pacto con el Señor esta tarde. Haluaisitko sinä tehdä sopimuksen Jumalan kanssa tänä iltana? El Señor te está llamando. Jeesus Kristus kutsuu sinua. Yo no tengo que esperar que venga un ángel o que haya un profeta muy especial aquí o dar una profecía para eso. Ei tarvitse tulla suuria profeettoja tänne tai että sinä kuulisit profetian. Tú estás siendo llamada. Ilman Y profetiaa. llamado por Minä Jesús. sanon sinulle, sinut on kutsuttu palvelemaan, ¿Eres julistamaan. hombre o mujer? Olemaan todistaja Kristuksen. ¿Soltera o casado? Olet mies tai nainen, naimisissa hijos o con hijos? tai ei. ¿Joven o anciano? Nuori tai vanha. No importa. Ei mitään väliä. Él te está llamando. Jeesus kutsuu sinua olemaan Jesús te necesita. tämä todistus maailmalle. Hän tarvitsee sinua. Vamos a orar. Nyt me rukoilemme. ¿Quieres orar conmigo? Etkö voisi rukoilla minun kanssani? Te invito. Rukoilkaamme. Dile Jesús, Sano Jeesus, aquí estoy. tässä olen. Toma mi vida. Ota elämäni. Toma mi corazón. Ota sydämeni. Toma todo lo que yo tengo. Ota kaikki mitä minulla Todo lo on. que yo soy. Kaikki mitä olen. Mi pasado en la niñez. Minun lapsuuteni, historiani, nuoruuteni. Mi presente. Tämä päiväni. Todos mis sueños y deseos del futuro. Kaikki tulevaisuuden näkyni, suunnitelmani otan ne. Te los entrego, Jesús. Minä annan ne sinulle, Jeesus. Permíteme Auta ja auta. ser fiel a ti. Auta, että olen uskollinen sinulle, Herra. Con humildad. Nöyrästi, nöyränä. Con valor. Ja myöskin rohkeasti. Pasión y amor. Intohimoisesti rakkaudessa. Yo quiero proclamar, yo quiero predicar Minä tahdon julistaa, olla todistus. ese mensaje poderoso. Tämän voimakkaan sanoman todistaja. Es pequeño, es corto, pero es poderoso. Se todistus on pieni, se on lyhyt, mutta se on Que voimallinen. tú eres el Cordero de Dios que quita el pecado. Ja se del meidän mundo. sanomamme on, Kristus on täällä. Hän on maailman vapahtaja, karitsa syntien sovittaja. Aquí estoy, Jesús. Täällä minä olen Jeesus. Perdóname. Anna minulle anteeksi. Lávame. Puhdista syntiestäni. Puhdista minut, Úsame para Herra. tu Täytä gloria. minua, täytä minua. En el nombre de Jesús. Jeesuksen Kristuksen En el nimessä. nombre de Jesús. Jeesuksen nimessä. Amén. Amen. Gracias.